Tervehdys, tervehdys, rakkaat elokuva- ja kuuloeva musiikin ystävät. Tämän kesän hitti-elokuva tulee varmasti olemaan Mauhausin The Fugitive. Tänään meillä on kunniaksi saada vieraaksemme elokuvamusiikin säveltäjä ja kaikkien pissisten kestosuosikki Oskari Hope. Miltäs näyttää? Missä vaiheessa prosessi on menossa? Prosessi on studio varten valmis, että studio seuraavaksi. No niin, Oskari, moni on varmaan kiinnostunut, että mistä saat vaikutteita tähän, että kuka olisi semmoinen suosikki elokuvasäveltäjäsi? Frank Zappa. Voisitko vähän hyräillä esimerkiksi tätä teemaa, että minkälainen teema siellä musiikissa on, tai soittaa vaikka vähän ilmaharmonikkaa? Miten se menisi sillä harmonikalla? Mitä sä näet? Hienoa. Näin päätämme tänään. Kiitoksia Oskar Hopeille erinomaisesta haastattelusta. Muistattehan myös liittyä seuraamme ensi kerralla. Silloin vieraanamme Tauno Palo, Irvin Goodman, Kirka ja Rauli Padding Somerjoki. Vainaat.